helvetin makea. On niin tyyni keli, että ois saanut jopa video. Kato, on ihan kala. Mä kaastan live. Älä mut pois. Anna olla vaan. Mitä tossa? Anna päin. Toisen puolen kelkasta niin tuossa vähän levi. Joo. Ja tältä puolelta tuli vielä sellainen kiila. Miksi se lähtee? Eetu, mä en oikein näe. Juu, mä annan vähän. Vittu mikä pöllö. Ei se kyllä niin iso kuin eilinen lähelle. Mitä pakko? Älä. Vedä jo! Ei siinä jäädä nautiskelemaan. Jep. Noniin. Moro! Morjesta! Moro! Moro! Vittu touhuu, mä sanoin, että se ei oo mitään rotia. Vittu taas ollaan kuin 12-13. Ollaan 13 kiilaa. Missä? Ootas. Pajamajan kala kyydissä joku tollaan 13 kilon lohi suurin piirtein. Riittää joo. Sekin verestyi. Ja mä en osannut niin siististi ottaa kuin Anssi ei. Joo, pikkusen härkin näköiseksi vesi vittu. Posest kiinni. Poskiliha. Ai oli. Kohtuu hyvät lähdössääntö, mutta se vaan juo sen jälkeen. Samikin on vähän sellainen. Oli kyllä upea lähtö. On se ihan kiva kiilakala. Se on vähän härkin näköistä. Komea mallinen on. On varmaan 13. Vittu kalakin. Ei vittu! Ei varmasti pääsetä. Mä voin pääsystää, mut Eetu koukkaa. Minä koukkaan? Eetu koukkaa. Pajamaja kalakin. Ei siinä mitään kun kulkee, niin antaa kulkea. Antaa kulkee vaan. Kyllä teikin puolet vielä heilahtaa jossain. Nyt on se harjoitella. Menee jo. Nyt on varsin Toinen harjoittelu kappale. Tää piiro. On niin vitun pieni tosukka. Anna mennä vaan nyt.
noin voimasta. Sen verran mikä imaset se tavallaan se kyljästyy sen. Ei se tarvi mitenkään kauhean voimaa, se ei tarvi halka. Ei, jos ei halua. Voi laittaa. Ei se saada se uppoamaan. Tärkeintä on se, että aikaile yhtään, kun sulla on se paikka, niin vetäiset vaan. Sitten saman tien koukkuu pystyy, että pääset pystyssä nostamaan. Tää sitten. Noniin, anna mennä jo. Vaan sekin ihan hyvä kala. Mä sanoin, että mä pitää kerää niitä pois sieltä. Ei jumalauta. Kiira. Toi varmaan, ootko haavin paikkoja? Ei, toi on hyvä kalahan toi. Vähän taisi kiihottua muuten paano. Oliko se semmonen fiilis, että teki silleen niinku ite koukata vielä? Ja oikeastaan aika paljonkin. Onhan se jo vähän sillä lailla, kun kulkee, niin vittu menköön. Anna voimaa, se on vähän vitu. Oho! Oho! Kiilaksi. Se meni keskeltä. Eetu! Missä on Eetun työkalu? Työkaluita meni. Kato, sinut tuli pukanta siihen. Mä menin ihan suolikiskellä.